Okei. Nyt mä haluan kertoa teille asian, joka on hyvin mielenkiintoinen monen ihmisen mielestä. Ja tässä kohtaa mä sanon näin, että kaikki tietää, että mä en osaa englantia. Mut mä oon ruvennut opettelemaan hollannin kieltä. Eiku ihan oikeesti, mä en tiedä mistä mä aloittaisin, mutta mä ajattelin hankkia sanakirjan, että minä voisin tätä kyseistä kieltä opetella. Ja täällä joku kirjoittaa, tää on 2006 vuonna tehty. Heippa, olen menossa 2007-2008 vuoden vaihto-oppilaaksi Hollantiin AFS-järjestön kautta. Olen siis vaihtoon lähtiessäni 16-vuotias. Olen palstaa lukenut ja huomannut, että moneltakaan tuon hollannin kielen oppiminen ei ole kovinkaan helposti sujunut. Eli voidaan olettaa, että se on todella vaikeaa, että jos mä en englantiakaan osaa, niin se on vielä vaikeampaa mulle. Mutta musta tuntuu, että tää ääntäminen on ehkä tässä kaikista vaikeinta, koska siinä on se R. Ja semmonen kaikennäköistä kivaa. Clear. Book. Mäys. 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 Hai. Per. Living. Mä en ihan tarkkaan. Joo. Fereld. Tosiaan mä luen Wikipediasta tietoa näistä ääntämismuodoista. Ei varmaan moni edetä. En mä tiedä mihin tää sitten tyssäsee, mutta mielenkiintoisena tässä opiskelen kuulla tiistai-iltana hollannin kieltä. Siis jollakin on hollannin kirjoja tai muuta vastaavaa, niin otan lahjoituksena vastaan. Tai jos on, kirjakaupasta parilla kympillä saa. Kuka laittaisi mulle tulemaan sen alle vitosella postissa, jos mä saisin parilla kympillä kirjakaupassa uuden. Ei kukaan. Mä otan vähän tietoa tästä enemmänkin. Eli tätä hollantia käytetään Alankomaissa ja sen entisissä siirtomaissa, kuten Surinamessa ja sen. Niin mä haluan opiskelemaan nyt tosissaan. Haluan olla ahkera opiskelija, koska mä oon ollut nyt, mua ei koskaan kiinnostunut opiskelu, minä haluan nyt ruveta opettelemaan tässä vähän murteita ja kielioppia muutenkin, mikä ei niin kuin mua kiinnosta pätkääkään. Joten englannin mä voin jättää muualle. Kiitos englanti. Näkemiin. Mutta hollantia puolestaan, mua niinku kiinnostaa tää 50, Jukka S. Eläköön amatööri. Mä vasta soitin tää, ei tässä olekaan kuin aha, take on me. No mut kumminkin, niin homma nimi on se, että mua kiinnostaa tää hollannin kieli enemmän kuin englanti. 40%. Mä halusin mieluummin oppia jonkun muun kielen kuin tämmösen yleisen, mitä kaikki puhuu. Suomessa kaikki puhuu suomea, suurin piirtein suomalaiset puhuu suomea. Niin semmoista, että meitä ei osaa englantia, mutta meitä ei osaa jotain muuta suomen lisäksi. Tai sitten mä saan pelkästään suomea. Se voi olla, niin se tysyä se pari viikkoa mulla, tai mulla on ennenkin käynyt näin, mua ei kiinnostunut koskaan kielet. Mikä opiskelukaan pahemmin silleen, niin kuin semmonen opiskelu, perinteinen opiskelu, mutta kumminkin. Halusin vaan kertoa tässä, että mielenkiintoisena ihmettelen ja etsin tietoa täältä Wikipediasta kuin myös sitten täältä ihan tämmöisestäkin sitten Ja sitten täällä lukee, suomi ja hollanti kirjoja on vaikea löytää. Ainakin Helsingin yliopiston Hollannissa kurssilla käytettiin saksa-hollanti kirjaa. Netistä löytyy hollanninkielisiä TV-uutisia ja radioita. Hollanninkieliset TV-uutiset, ne olisi kiva katsoa tai kuunnella. Mutta, etsiskelemme täällä siis.